taaskin Mr. Dalton jälleen tekemässä. Eikö siis anteeksi Dildini. Daltonihan se minun kaverini. Ja nyt täällä taas tehdään, onko se 5 vai 6 vai 4 Slither.io-video. Mutta minä tykkään tehdä itselleni näitä Slither.io-videoita. Se on tosi kivaa. Ja mustakin on tosi kivaa. Ja muistakaa tilata mun kanavaa. Ja tykätkää tästä videosta. No niin, ja let's go! Täällä on mun kaveri MR Lentsu on nytten täällä mun kaverina täällä. Se on mun uusi kaveri. Sekin on YouTubettaja. Nyt se aloitti YouTubettamisen. Hän on aika hyvä, mutta hän ei ole vielä keksinyt oikeastaan oman kanavansa nimeä. Ei se oikeastaan vieläkään. Hän ei ole keksinyt vielä oman kanavansa nimeäkään. Mutta tänään me taaskin pelataan Slitheria. Ja tietysti nyt mulla ei toiminut tuo onninen. Muuten minä pelaisin tätä onlinea, mutta kun en nyt vaan jaksanut pelata onlinea. Ja muutenkin mulla pätkii online. Sitten, jos ootte kattonut Lako-videoita, niin sillä on aika 100 miljoonaa tilaajaa. Ja sitten se on todella hyvä YouTubettaja. Niin tiedätkää myöskin minun kanava, koska nyt mä oon matkinut niitä Lako-videoita, tai en oikeastaan ole matkinut, mutta olen katsonut Lako-videoita ja olen tykännyt niistä videoista aivan hitsisti. Lako-videot on niin kovia. Lakko on niin hyvä. Lakko on niin kaikista parhain. No niin, sitten siellä on minun kaverini täällä. Se sillä vaan siellä se vaan sinne jännästi. Sieltä tulee Dildini hoitaa tietysti homman aina. Ja Dildini hoitaa homman. Justiinsa, siellähän mun kaveri sanoi, että MR Dildini hoitaa hommat. Sieltä Dildini hoiti yhden jo. Hoitaako toista? Niin justiinsa, minun kaverini sanoi jo, että hoitaakohan Dildini toistakaan. Nyt katos videota. Ja riikkatti kyllä. Sieltä Dildini sai rantantatan. Siihen tuli pikkuinen renki siihen. Renki ja pinkki. Mennään nopeasti nyt näitä kahden kimppuun tästä. Näin. Täällä on nämä 2 tyyppiä. Nyt tämä aukko on nyt vähän iso, niin nyt, mutta mä en sitä nyt vähän pienentää. Noin. Silleen nyt en aio puolelle pikkuselle lirulle. Sitten sieltä tapettiin pikkulirulle. Tosiaankin listalla 6. Ok. Hyvä. Tuolla minä näkyn 6. Sitten vaan tuolla on telkkari auki meillä ja sieltä tuli jo äsken tuli jo hieno vapaaritilannekin, mutta se ei mennyt maaliin. Nyt oli kyllä aika lähellä. No niin. Tätä tuli hui!
Tuo aika vielä pysyä hengissä, mutta niin varma. Niin se pysyykin niin varmaankin hengissä. Nyt mä oon 5. listalla. Toi lähtee aika speedaamaan aika hyvin. Hui. Mutta meikäläinen speedaa tosi hyvin. Meikäläinen sitten speedasi. Saatiin 11. Tai hän sai. 14 melkein jo. Oikeastaan 12. Sieltä nyt minä melkein kuolin, mutta onneksi en. Sentään. Onneksi en. Nyt minun on vähän täällä skills. Skills jälleen kerran. Skills. Meikäläinen. Täytyy katsokaa, nyt lähdetään taas piillä, kato tänne suuntaan. Niin katsopa, niin ne on kattokaa kuollut. Tämä on kato taikatemppu. Katso nyt ne on kattokaa. Kummatkin meni sinne huitsiin. Tonne kato jää tollanen pikkunen liru. Kattokaa mikä on pikkunen liru, kattokaa tonne jäi. Ja toivon tuossa silleen vaan speedaa silleen jännästi. Tosta en jaksa enää kiertää sitä pikkusta lirua. Täältä. Ja se ois moro.